Samaan aikaan kun perhe pakkaa kapsakkinsa ja nauttii vaikkapa auringosta Kanarian saarilla, niin lemmikkikin voi nauttia kunnon lomapäivistä. Esimerkiksi lemmikkien lomakodissa Päntäneellä valmistellaan remontin yhteydessä sellaista pesupaikkaa, että tämä perheen lemmikki voi olla kuin kylpylälomalla konsanaan. Muutenkin hoidon yhteydessä lemmikki voidaan hoitaa kynsistä korviin ja vähän kaikkea siltä väliltä. Johanna Manu kävi tutustumassa lomakodin toimintaan ja hellyttäviin asukkaisiin. Alun perin lomakodin perustanut ja nykyään työntekijänä toimiva Tarja Tavanainen sekä työntekijä Anu Tulensalu kertoivat karvaisista asiakkaistaan. Me ollaan täällä nyt lemmikkien lomakodin kaikki kissat rapsuteltu läpi ja vähän koiriakin käyty kurkkaamassa. Tällä hetkellä taisi vähän hiljentyä nämä asukkaat, mutta kyllä täällä sen verran monta nokkaa tällä hetkellä on, että sitä ääntäkin mahtuu. Paljonko on asukkaita näin hiihtolomaviikolla? No meillä on ihan paikat täynnä ja sitten on varapaikkojakin odotellahan kovasti. Kissoja on oma tietty määränsä ja sitten kaikki koirapaikat on täynnä. Aika sulassa sovussa ne tuntuu, ainakin kissat olevat tuolla samassa huoneessa. Sitä ihmettelin, että ei siellä ollut mitään kissatappeluita. No kissat harvemmin, no, koirat on enemmän niitä, jotka sitten, niillä on enemmän niitä reviirijuttuja. Kissat löytää oman paikkaansa ja sitten he on hyvin rauhassa. Sanoit tuossa, että paikat on tällä hetkellä täynnä, niin miten ajoissa täytyy varata tällaiselle lomaviikolle se paikka, että sen saa? Meillä on sellaisia, jotka varaa jo, niin kuin tänä kesänä nyt varatahan, niin varatahan jo ensi vuodelle. Sitten on tosiaan, jotka varaa, niin saattavat soittaa aivan viime tipas, että apua koiralle on tai kissalle hoitopaikka varaamatta ja sitten aina pyritään järjestelemään. Mutta kyllä aika hyvin on, sanotaan, että puolet on varaukset jo hyvissä ajoin. Joulun aikaan kannattaa jo tilata. Mitkä teillä on ne sellaiset sesonkiajat? No meidän sesonkiajat onneksi on nykyään jo melkein koko vuosi, mutta tietysti täsmennyksenä joulu, uusi vuosi, juhannus, pääsiäinen, hiihtolomat, syyslomat, no kesä. Ei ole montaa viikkoa siellä välissä, ettei olisi sesonkia. Kuulostaa siltä, että jos sesonki on lähes koko ajan päällä ja täälläkin paljon näitä hoidettavia riittää, niin paljonko tarvitaan sitten väkeä siihen, että saadaan jaksotettua kaikki lenkitykset ja muut? Että voiko viedä 2 koiraa kerrallaan vai? Joo. No minä, joka on vähän vanhempi, niin uskallan viedä vain enää nykyään 1 koiraa kerralla, mutta Anu, joka on meillä töissä, niin hän vie kyllä 2 ja on tuo koiran hallinta kyllä todella hanskas. Mutta meillä on sillä, että aamulla aloitetaan 8 ulkoiluttamiset ja sitten ruokinnat ja häkkien siivoukset ja sitten sen jälkeen on sitten iltapäivällä 2 alkaa uusi satsi ja sitten illalla vielä 7 eteenpäin. Ja että kello 9 ehtoolla pyritään, että olisi hoitola kiinni ja ovella sanotaan hyvää yötä, mutta kyllä eilenkin meni 10 illalla, vaikka nyt meillä on työharjoittelija esimerkiksi mukana vielä, niin kaksi nuorta naista täällä pisti ranttaliksi, niin silti meni illalla 10. Täälläkin, kun vaikka meillä nyt on tietysti paljon koiria, niin yritetään aina se, että kaikki koirat niin tulisi yksilönä hoidettua kumminkin. Että he kun on kaikki perhekoiria tottuneet siihen, että kotona niin kuin yleensä he on niin kuin se perheen iso lemmikki, niin täällä sitten taas meillä niin yritetään tietysti, että vähemmän pystytään antamaan aikaa koirille, mutta yritetään kumminkin antaa se jokaiselle se oma aikansa. Mun mielestä oli aika mainiota se, että kun me tultiin tähän koirien alueelle, niin ne näytti ihan siltä, niin kuin olisi ollut hirveän onnellisia, kun me tultiin. Tai siltä, että ajattelin, että minäkin vieras ihminen ja että hei, ihanaa kun sä tulit, tosi kiva nähdä. Koirat on kyllä mahtavia ja jopa nuo meidän hoitokissakkin, niin kun ne oppii meihin hoitajihinsa, niin kyllä ne tulee vastahan. Ja niin kuin tuolla äsken tuo yksi kissa, niin kun se esitteli ja maukuu ja sitten kun ottaa sylihin, niin sitten ollaan rauhassa. Mutta että niin kuin kissojenkin kohdalla, kun Anu sanoi äsken, noista koirille pyritään antaa paljon aikaa, niin sitten meillä on aivan ehdottomasti kissalle täytyy antaa aikaa 3 kertaa päivässä. Pitää olla silitystä silitystä ja syliä, että se on niin kuin kissalle ehdoton, kun se on hoitolassa, koska sille tulee se masennus hyvin herkästi. Eikö se tunnu hullulta, kun tuolla istuu rapsuttelemassa kissaa, että
Tämä on mun työtä. Mä saan tässä rapsutella kissaa. No näin. Meillä usein näitä, kun nuoria ihmisiä haluaisi tulla tutustumahan tai TET-jaksolle tai kesätöihin tai muuta, niin yhtäkkiä oletetaan, että se on sitä ihanaa kissan rapsuttamista, koiran harjaamista tai koiran kanssa leikkimistä, mutta kyllä se aika paljon on sitten tällaista ihan niin sanottua raadollista työtä, eli kun on lenkit tehty, niin sitten se on sitä siivoamista ja puhtaanapitoa, ja sitten kun on vanhat tilat, niin puhtaanapito on paljon kovempaa. Mutta niin kun sitten esimerkiksi ulkona, kun ollaan lenkillä ja sitten koira ulostaa, on pissa tai kakka, niin meidän pitää katsoa ne kakkat, että ne on kunnossa. Että sieltähän me nähdään se koiran todellisuus, että onko se koira sitten hoitolassa kunnossa, ettei vatta mene sekaisin. No niin, eli ei ihan pelkkää vaan niinku kissan rapsutusta ja koiran lenkitystä. Kuulostaa ainakin siltä tai tuntuu siltä, että nämä eläimet sopeutuu tänne yllättävän nopeasti ja hyvin. Kyllä voisi sanoa jo, että kissat ja koirat, niin ne sopeutuu paljon paremmin kuin niiden omistajat. Että melkein enemmän niin päin. Onko se niin, että kun omistajat tuo tänne lemmikit hoitoon, niin siinä sitten itkeä tihrustetaan ja annetaan vielä yksi pusu sulle? No niin, mamman kulta. Onko se sellaista? No kyllähän se sitä on, mutta meillä se on sallittua, mutta tietysti joissakin rajoissa, että totta kai se on aivan luonnollista, että ihmisen pitää saada paijata ja hyvästellä se eläimensä, mutta meille voi sitten kirjoittaa tekstiviestiä ja lähettää kysymyksiä ja voi soittaa. Ja me lähetetään kuvaa täältä ja tekstiä, että niin, kuinka täällä voidaan. Mua jotenkin hymyilyttää se ajatus siitä, että täällä ensinnäkin on aikaa pitää sylissä ja rapsuttaa ja kaikki kakakkin tutkitaan hirveän tarkasti. Ja sä sanoit, että vielä on aikaa laittaa sähköpostia ja vaikka koiran kissan kuulumisia ja valokuvia ja kaikkea muuta. Voidaanko enää edes asiakkaan puolesta vaatia mitään muuta vai miten vaativia nämä asiakkaat on? Ei he yleensä, että he on hyvin onnellisia. Siis tietysti vakioasiakkaat heillä nyt, he ei kauheasti kysele siinä lomankaan aikana, että mitä kuuluu, kun he luottaa sitten jo meihin ammattilaisina. Että me kyllä osataan täällä, hoidetaan hommat, hoidetaan kissat hyvin, hoidetaan koirat hyvin. Ei heillä ole mitään niin kuin hätää lähteä lomaalle tai pitkälle työreissulle, vaan eläimet jää tähän niin kuin omistaja lähtee onnellisena ja näkee, kuinka koira tulee iloisena tänne. Ja monesti kuulee heiltä sitten, että koirat rupeaa tuolla jo teiden päässä vikisemähän ja hyppimään pitkin autoa ja tärisemähän onnesta, että nyt hän tietää, mihin hän pääsee. Mutta me ollaan puhuttu tässä nyt kissoista ja koirista ja mä tiedän, että tuolla yhdessä laatikossa majailee myöskin siili. Otatteko te vastaan ihan mitä tahansa eläimiä? Kyllä sen mukaan, että sanotaan, että jos me ei tiedetä jo sen eläimen hoidosta, niin me otetaan ainakin kovasti selvää. Niin kuin esimerkiksi linnut, joita on meillä hoidettu, niin kaikista parahin, jos on lähellä, niin me käydään kotona hoitamassa sitten. Ja niin kuin nämä käärmeet ja tämmöiset muut eksoottiset eläimet. Että meillähän tulee kaneja, hamstereita, malsuja. Ja nyt on tämä ensimmäinen afrikkalainen kääpiösiili, niin on nyt hoidossa. Mä mietin sitä, että kun te täällä päivät pitkät saatte viettää aikaa eläinten kanssa ja mä ainakin koen niin, että jossain kissoissakin on hirveän semmoinen rauhoittava vaikutus ja suorastaan terapeuttinen, niin onko se niin, että teillä vaikka on kiireisiä päiviä, niin työstressiä ei ole? Ne saa rapsuttaa tuonne kissojen niskaan. Just näin. Se on kyllä sitä. Ja sitten jos meillä on itsellä omia kissoja, mutta sitten Anulla taas on koiria, niin silti niihin vielä riittää sitä rakkautta ja niistä saa sitä virtaa myöskin, mutta kyllä tämä on sellainen antoisa työ, vaikka se onkin oikeaa sellaista melkein siivoustyötä suurimman osan. Ja keskusteluja koirien kanssa tuolla lauletaan välillä ja jutellaan niiden kanssa. Joo, koirat joskus joutuu meidän laulun lahjoista nauttimaan täällä, mutta onneksi he ei siitä kovin kerro sitten toivottavasti kotona. Kuulosti tosiaan siltä, että lemmikitkin saavat ihan oikean loman tässä hoitolassa. Kyseessä oli siis lemmikkien lomakoti Päntäneellä ja Johanna Manun haastateltavina olivat Tarja Tavanainen ja Anu Tulensalu.